Virren 135. Jumala loi auringon kuu. Ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Luomakunnan sunnuntai on yksi sellainen otsikko meidän kirkkokäsikirjassamme, jossa annetaan yhden Jumalan palveluksen Raamatun tekstit ja aiheet. Ja sitten siitä sanotaan, että sen voi kesän aikana vapaasti valita, että mihin kohti milloin tällaista luomakunnan sunnuntaita viettää, ja sieltä olen tähänkin ottanut näitä tekstejä. Johdantona tuon luomakunnan
sunnuntain psalmista 104 muutamia jakeita. Herra, minun Jumalani, miten suuri ja mahtava sinä olet. Sinun vaatteenasi on kirkkaus ja kunnia. Valo ympäröi sinut kuin viitta. Sinä olet levittänyt taivaan kuin telttakankaan ja tehnyt salisi ylisten vetten keskelle. Sinä otat pilvet vaunuiksesi ja kuljet tuulten siivillä. Sinä teet tuulista sanasi viejät ja panet liekit palvelijoiksesi. Sinä perustit maan lujasti paikoilleen. Horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Kaikki luotusi tarkkaavat sinua, Herra, ja odottavat ruokaansa ajallaan. Sinä annat, ja jokainen saa osansa, avaat käteesi, ja kaikki tulevat ravituiksi. Kun käännyt pois, ne hätääntyvät, kun otat niiltä elämän hengen, ne kuolevat ja palaavat maan tomuun. Kun lähetät henkesi, se luo uutta elämää, näin uudistat maan kasvot. Rukoilemme. Herra meidän Jumalamme, kaiken luoja, sinä annat meidän elää aikaa, jolloin käytettävissämme on paljon aineellista hyvää, enemmän kuin koskaan aiemmin. Varjele meitä joutumasta hyvinvoinnin orjiksi, niin että vastuuttomasti riistämme luomakuntaasi. Auta meitä tunnistamaan ja tunnustamaan harhatiet. Vie uudelle tielle varjelemaan ja kunnioittamaan kaikkea luomaasi elämää. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Amen. Virsi 581. Vuorokasvoi. Luomakunnan sunnuntain yksi raamatun kohta on kolmannen Mooseksen kirjan tähän monisteeseen merkityt jakeet 25. luvusta. Herra Jumala sanoi, ihminen on nyt kuin me. Hän tietää sekä hyvän että pahan. Ettei hän nyt vain ota elämän puusta hedelmää ja syö
ja niin elää ikuisesti. Niin Herra Jumala ajoi ihmisen pois Edenin puutarhasta ja pani hänet viljelemään maata, josta hänet oli tehty. Hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin puutarhan itäpuolelle kerubit ja salamoivan leimuavan miekan vartioimaan elämän puulle vievää tietä. Tämä vanha teksti nostaa esiin, tai tästä nousee esiin muutamia ajatuksia, jotka hyvin ovat minusta ajankohtaisia, äärimmäisen ajankohtaisia tänäkin päivänä. Ensimmäiseksi alleviivasin tuon ikuisen elämän toiveen. Olette varmaan muutkin kuin minä lukeneet aina aika ajoin sellaisista tavoitteista, että ihmiset ajattelevat, että miten hän tämä elämä voisi jatkaa niin kuin loputtomasti. Tai jotenkin tämän, niin kuin tämän todellisuuden, mikä vaikkapa minun kroppani tässä on, että miten hän tämä nyt saisi säilymään ikuisesti. Jotkut pakastavat ruumiinsa niin, että sitten kun on keksitty, siinä toivossa, että sitten kun on keksitty oikeanlainen systeemi herättää se ruumis, lämmitellä se taas käyttöön, niin sitten voidaan se tietyn ajan kuluttua ottaa käyttöön. Tai joitakin muita yhtä absurdeja teknisiä sovelluksia. Mahdottoman vahva ikuisen elämän, uuden elämän, ikuisen elämän kaipaus on takana, jos menee johonkin kapseliin ja sanoo, että pankaapa pakastus päälle, että tavataan sitten vaikka 100 vuoden kuluttua, kun minut täältä pannaan uuniin lämpiämään ja sitten tämä homma jatkuu. Raamatussa meillä on uskon lupaus ikuisesta elämästä. Se on ihan toisenlainen. Se ei ole sellainen, jossa kysymys olisi siitä, että kunhan nuo insinöörit ja kaikki muut asiaan liittyvät saavat koneet kehitettyä ja tietämystä vielä kasvatettua, niin sitten tulee mahdollisuus uuteen elämään. Vaan kysymys on Jumalan lupauksesta, luojan lupauksesta luoduilleen uudesta elämästä, joka on toisenlaista todellisuutta kuin se, missä me tänäänkin tätä aurinkoista päivää tässä saamme viettää. Se on se, minkä varassa kristilliset kirkot julistavat yhä uudelleen kuoleman voittamista ja Jumalan lupausta uudesta elämästä. Toiseksi alleviivasin tuon ajatuksen hyvän ja pahan tietämisestä. No kyllähän me mieluusti tietäisimme paljon hyvää. Ja unohtaisimme sen, että myöskin pahoja asioita ihminen tietää. Kyllä tämän päivän uutiset, olipa mikä uutisväline tahansa, kertovat siitä, miten paljon pahaa me ihmiset tiedämme ja osaamme. Käsittämättömällä tavalla muutama kuukausi sitten alkoi sota Euroopassa, jossa on tehty sellaista julmuutta, joka ei kuulu hyvään tietämiseen. Kyllä se on vain ja ainoastaan pahan tietämistä ja sen toteuttamista. Humanismin ajatus ihmisen hyvyydestä, pohjimmaisesta hyvyydestä siitä, että kun vaan pikkusen jalostetaan ja opetetaan ja neuvotaan, niin kyllä ihmiset kykenevät kaikkeen hyvään keskenään, niin on taas saanut kyllä sellaisen korvatillikan, että ei ole tosikaan. Me olemme joutuneet katselemaan ihmisen ääretöntä pahuutta. Mutta sitten tässä hyvän ja pahan tietämisessä on ei pelkästään sota-asioita, vaan on myöskin sellainen viime aikoina esiin noussut todellisuus, että me emme oikeastaan, ei ole enää vain yhtä todellisuutta ja yhtä totuutta, vaan yhtä pätevinä pidetään sitten tämmöisiä vaihtoehtoisia totuuksia. Jos vaikkapa tiede yhdessä kohti sanoo, että näin nämä asiat ovat, niin sitten on olemassa sellainen vaihtoehtoinen totuus, joka rupeakin väittämään, että no kyllä tämä on ihan yhtä pätevä näkökulma tähän asiaan. Me tässä maailmassa alkaa olemaan lukemattomia erilaisia kuplia, niistä puhutaan kallion
punavihreästä kuplasta, jossa väitetään, että siellä elää tietynlaisia suomalaisia, jotka ajattelevat poliittisesti ja yhteiskunnallisesti jollakin tavalla ja elävät tietyllä tavalla. Mutta näitä kuplia on aika loputtomasti, jos ajatellaan, että täällä meidän kuplamme sisällä on totuus. Täällä osataan ajatella oikein ja noissa muissa kuplissa siellä on vielä vähän asioita korjattavana, että hekin ymmärtää. Hyvän ja pahan tietäminen. Ja vallankin sen hyvän tietäminen ja toteuttaminen. Äärimmäisen ajankohtainen haaste meille. Omassa elämässä ja meidän yhteisessä elämässämme Lappeenrannassa ja Imatralla ja Suomenmaassa ja koko tässä maailmassa. Myös meidän kirkoissamme ja meidän seurakunnissa. Emme ole tulleet valmiiksi, vaan meidän on taisteltava, nähtävä vaivaa, jotta me voisimme tietää hyvän ja oikean, kun meiltä tuo kyky on inhimillisesti katsoen niin hapertunut. Ja kolmas alleviivaukseni oli tuo viljelemään maata. Tämä muistuttaa tietysti Raamatun ihan alkulehtien kohtaa, jossa sanotaan viljelemään ja varjelemaan. Meidän tehtävämme on viljellä maata, metsää, vesiä, mutta meidän tehtävämme on myös entistä painokkaammin varjella maata, metsää, vesiä ja itse asiassa tähän pitää ilman muuta lisätä myöskin koko tätä ilmastoa, joka tänään hellii meitä tämmöisellä leudolla elokuun päivällä, mutta monenlaista muuta tässä maailmassa tapahtuu kiihtyvällä tahdilla myöskin ilmastoasioita. Täällä Saimaalla on aivan erityisen ajankohtaista se, mitä vesille Suomen maassakin tapahtuu, miten niitä yritetään pitää puhtaana, miten sitten niissä eläviä eläimiä yritetään suojella, mutta sitten samalla myöskin taloudellisen voitonpyynnin edessä uhataan vakavasti vaikkapa tätä Saimaata, kun pikkuhiljaa taitaa alkaa olemaan suunnilleen kaikki Saimaan rannat ja jonkunlaisen kaivosvarauksen alla. Voimme vain kuvitella, että yksi talvivaara Saimaan rannalle niin on yksi kaivos ehdottomasti liikaa. Saimaa ei ole mikään koeallas, jossa voidaan koeponnistaa, että miten suuria tuhoja se kestää. Se ei kestä. Varjelemisen tehtävä on meillä jokaisella henkilökohtaisesti omassa toiminnassamme. Se on meillä meidän ihmisyhteisöissämme, kaupungeilla, kunnilla ja niin edelleen. Mutta se on myöskin hyvin vahvasti koko suomalaisen yhteiskunnan tehtävä. Ja siinä me voimme olla yksilöinä, yhteisöinä, seurakuntinakin mukana pitämässä esillä sitä varjelemisen tarvetta, joka on Jumalan meille antama tehtävä. Rukoilemme. Elävä Jumala, kaiken luoja ja ylläpitäjä, armahda meitä. Me rukoilemme sinua niiden puolesta, niiden ihmisten puolesta, jotka elävät sotien ja onnettomuuksien, rotuvihan ja yhteiskunnallisen epäoikeudenmukaisuuden ahdistamia. Rukoilemme pakolaisten ja kaikkien vainottujen puolesta. Varjele meitä hyvinvoinnin keskellä eläviä välinpitämättömyydeltä ja itsekkyydeltä. Armahda meitä. Rukoilemme sairaiden ja eri tavoin unohdettujen puolesta. Rukoilemme pahoinpideltyjen ja laiminlyötyjen lasten puolesta. Rukoilemme työttömien ja työn näännyttämien puolesta.
Auta meitä huomaamaan ympärillämme oleva monimuotoinen hätä. Anna meille rohkeutta ja viisautta, voimia ja kärsivällisyyttä toimia kärsimyksen lievittämiseksi. Ohjaa meitä, neuvo meitä, näytä meille keinot tähän. Armahda meitä. Rukoilemme sinua maamme ja kansamme puolesta. Rukoilemme tasavallan presidentin ja hallituksen, eduskunnan ja kaiken julkisen vallankäytön puolesta. Anna viisautta ja oikeuden tuntoa. Rohkaise meitä kaikkia rakentamaan yhteiskuntaa, jossa jokaista kohdellaan inhimillisesti ja jossa on turvallista elää. Armahda meitä. Auta meitä muistamaan, että olemme osa luomakuntaasi. Anna meille viisautta hoitaa, viljellä ja varjella luonnon rikkauksia niin, että seuraavienkin sukupolvien olisi täällä hyvä elää. Tänään kiitämme kauniista Saimaasta. Auta, että osaisimme varjella sitä ja osaisimme iloita siitä, millaisia mahdollisuuksia Saimaa meille antaa työhön ja virkistykseen. Armahda meitä. Elävä Jumala, pyydämme Pyhän Hengen uudistusta seurakunnallesi, kaikille seurakunnille, niin että se julistaisi selkeästi ja rohkeasti suurta armoa. Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ja sitten kansallissäveltäjämme Sibeliuksen sävelin tämä luomakunnan virsi. Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja tämän osion päätämme Saimaan sävelin.